Nämä on aiheita, joille 99,99% ihmisistä on täysin umpisokeita. Ja kun heille yrittää näitä asioita näyttää, niin he sen lisäksi, että ollaan suomut silmillä umpisokeita, niin sitten myös suututaan hyvin helposti. Horisontti on aina luotisuora. Oli tarkkailija miten korkealla tahansa. Horisontti nousee aina silmien tasolle. Oli tarkkailija miten korkealla tahansa. Eli ihan sama, miten ylös sä nouset, niin horisontti on aina luotisuora. Niin horisontti on aina luotisuora. Ihan sama, miten ylös sä nouset, niin horisontti on aina luotisuora. Niin horisontti on aina luotisuora. Lähdetään katsoa sitä, että mitä mä tarkoitan sillä, että pallolla horisontin nähdäkseen pitäisi aina katsoa alaspäin. Eli tässä ollaan nyt rantapallon päällä. Ja sillä pallon koolla ei ole mitään merkitystä. Sillä pallon koolla ei ole mitään merkitystä. Oli se pallo miten suuri tai pieni tahansa. Jos sä pallon päällä seisoessas haluat nähdä horisontin, niin sun pitäisi katsoa aina alaspäin. Pallon päällä, niin meidän pitäisi aina katsoa alaspäin, että me nähtäisi horisontti. Pallon päällä, niin meidän pitäisi aina katsoa alaspäin, että me nähtäisi horisontti. Eli maapallo muutetaan ensin rantapalloksi.
Se on ihan sama, miten suuri tai pieni se pallo on. Ja ihan sama, missä kohtaa siellä pallolla se tarkkailija on, niin se on aina siellä korkeimmalla kohtaa. Tosiaan, jos tarkkailija on pallon päällä, niin nähdäkseen horisontin hänen olisi suunnattava katseensa alaspäin. Onko nämä ihmiset menettäneet järkensä? Vai ovatko he kenties järkensä menettäneitä idiootteja? Pallon päällä, niin meidän pitäisi aina katsoa alaspäin, että me nähtäisiin horisontti.